Moi, Tomppa Black Balancelta. Ja tässä on Miska. Morjens. Ja tässä, niin kuin näkyy, on aikamoinen katras maailman nopeimpia koiria. Itse asiassa, Miska, sä voit vähän kertoa viime vuodesta ja tästä vuodesta. Joo. Meillä on MM-kilpailussa. No, me oltiin nyt toistamiseen MM-kilpailussa. Me oltiin viimeksi 23, oli Ruotsissa. Ja nyt oli Tsekeissä, siellä oli vajaa 900 koiraa ympäri maailmaa, kaukasin joukko oli Japanista. Nämä on greyhoundeja, maailman nopeimpia koiria. Mitä niistä tarvitsee tietää, niillä vähän poikkeaa anatomia, fysiikka, muista viittikoiraroista. Sitten on Vippetti. Ja tässä on Merlin. Merlin oli hallitseva maailmanmestari, nyt hän sai pronssin sitten. No mutta järjetön, eihän Suomessa. Etkö sä voittanut 2 kultaa viime vuonna sellaisten maailmassa, jotka ei tapahtunut? Siis korjaan sen verran, että 22 mun oma kasvattama Vippetti voitti Suomessa, kun järjestettiin Kalajoella MM-kisat. Okay. Vippetti-rotuuden. Ja sitten kun voitti Merlin, niin se oli sillä lailla ainutlaatuinen, eli yksikään treenari ei ole voittanut 2 eri rodulla MM-kultaa. Se oli nyt aika upea juttu. Mutta meillä on siis Suomessa maailmanmestareita ja nyt on hopeata ja pronssia. Ja koiria oli varmaan ihan älytön määrä sitten. Vajaa 900. Joo. Tietysti oli moni eri viittikoirarotuja. Ja sitten oli noita alkukantaisia vähän niin kuin Ipitsan polingoja, sirrenkoja ja faarakoiria. Joo. Meillä on myöskin oikeus nyt tähän kisamuotoon. Joo, mutta onneksi olkoon. Siis tämä on ihan mahtava. Suomalaista on hyvä tietää, että meillä on ihan niin kuin maailman johtavaa Vippetti ja greyhoundi osaamista. Miten se oli rankka rata? Mä katsoin sun päivityksiä. Rata oli tosiaan rankka, eli mä päivityksiä laitoin ja sainkin videoja melko kivasti. Nyt me ollaan solmussa, joka on aika yleistä, jos on 4 hevosta koiraa. Ja sitten meillä on tuolla yksi oma koira, joka aiheuttaa häiriöä. Radan korkein kohta, nyt oli 3 peltoa. Radan korkein kohta oli 420 metriä merenpinnan yläpuolella. Oli aika liajusta, kun torstain satoi tosi paljon, myös perjantaina osittain. Joo. Ja nämä on päällekkäin. Vajaa kilometri oli isolle ruudulle rataan ja se juostaan 2 kertaa. Niin voit ymmärtää, että... No maitohappoa riittää kyllä sitten. Maitohappoa riittää, joo. Sä käytät meidän Black Balancea. Aina käyttänyt monta vuotta sitä. Niin. Joo, kyllä. Mitä 6 vuotta? Mä luulen, että meidän pellolla oli kilpailussa. Kyllä. Joo. Ja silloin tutustuit tähän meidän aineeseen. Yes. Se oli Black Stuffiksi kutsuttiin, mutta nykyään me ollaan vähän muutettu eläimille. Joo. Se on kilpakaudella, peruskaudella, jopa leppokaudella, niin meidän ihan päivittäinen lisä koirien ravintoa. Joo. Ja sillä mä haluan turvata sen, että myöskin kaikki muut raaka-aineet, kivennesaineet, elektrolyytit imeytyy. Ja tämmöisen urheilusuorituksen jälkeen, varsinkin greyhoundi, se käyttää 85% energiastaan ensimmäisen 80 minuutin aikana. Se on niin räjähtävä se alkulähtö siinä. Lihasmassan osuus niin kun ruumista on tosi iso. Ja sit parhaimmillaan näillä on rasvaproteiinia. Joo. Niin ymmärtää sen, että se tärkeys saada se puskuri ikään kuin sinne maitohappoja vastaan sekä myöskin niiden poistuminen kisasuorituksen jälkeen se on sen tärkeää. Eli siellä on paljon koiria, jotka vetäytyi sitten finaalikierroksella pois, koska niiden ei vajaksi. Fyysinen kunto ja stamina ei niin kertakaikkisesti ollut sitä varten, että tämä on kuitenkin FCI:n korkein kisamuoto, maailmanmestaruuskisat, ja silloin radat on myöskin sen mukaiset, eli se taso täytyy olla tosi korkea. Kyllä. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Tämä on hieno homma ja Black Balance on mukana teillä sitten seuraavaankin vuoteen, jos taas palaatte mukaan. Varmaan palaat rupeaa olla sen verran merittiä teille tällä porukalla. Ja täytyy mainita, että nyt teillä on mukana tämä Kaneli, tämä mun nuori greyhound-tyttö, kun aloitti kevääluransa, niin sehän juoksisi varaitteessa Kenelpirit mestariksi tuolla Turussa. No niin. Voittaa kaikki muut rodut. Kaneli, sehän on myös kanelin värinen. Eikö ole? Ei ole mukana siis Kaneli. Ei. Kun mä katsoin, että tämä on sellainen. Eli ei mitään, kun tuossa on taas lisää sulle Black Balancea. Se riittää hevosille 100 annosta, niin koirille 1000 annosta en osaa sanoa, mutta tosi hieno homma ja onneksi olkoon vielä. Kiitos. Kiitos itsellesi. Kiitos. Ja hyvä Suomi. Kyllä.